kenkä. Miten tanssii kenkä? Niin hieno tanssii. Niin hieno tanssii. No niin, tervepä terve kaikki taas. Tervetuloa tänne mukaan Tomb Raiderin seikkailuihin. Tänään me nyt aiemme hankkia nämä level 10iksi. Jee! Kumpaa sinä kannatat? Sitä, että me otamme Sestit ja Shadowit ja tadaa, vai sitä, että me kuvaamme, kun me metsästämme Shadowit näille? Hiljaisuus. Niin, se olisi aika kivampaa katsoa, kun me metsästetään, mutta olen laiska paska. Samoin, eli otamme Sestistä ne ja sanomme, lalalal. Joo. No niin, mennään sitten. Mulla ei välttämättä edes oo. Niin. No niin, mennään sitten. Mitä tekee mieli? Neonbiome on kivaa. Aha. No sinne sitten, jos pupua tekee mieli neonbiome. Mitä sun tekee mieli? Saada rahat ja mennä GTA! Just se! Mikäs se biome se GTA on? Se on semmoinen biome. Hienoa, mä kävelin liekkäreitten läpi, ei reaktiota. Oletin minä haluan tässä dungeonissa. Ei kun ai, niin kyllähän tällähän kuuluu pistää toi tosta noita skeletoneja, mä melkein unohdin. 1, 2, 3. 1, 2, 3, iso 1, 2, 3 piiloin. Mä en osaa pelata tätä hahmoa nyt enää. Samoin. Mutta minä haluan tämän nyt kymppilevuksi. Joo, olisi kiva. Nyt sais vihdoinkin Shadowin. Ja nähdään millainen puku täällä on. Niinpä. Sieltä se vaan facepalmaa. Miks me yritämme rupinkutiosta läpi? Koska rupinkutio. Jee. Yeah. Sinne mennään sisälle. Mikä huone tämmönen on? Mä en edes muista, että näistä tungennus voi olla tällaista. Mikä ydinjätevarasto? Hei, täällä on punchpotti. Ui, älä lyö mua, se löi mua. No niin, olisi se pitänyt arvata, että se on se viimeinen kulma, jonka mä katon, mistä sinne mennään. Ei täältäkään! Mistä sinne sit mennään? Teleporttamalla tästä minun luokse. Sä oot siellä jossain 10 pääs. No en nyt sentään, olin sentään samassa dungeonissa sinne. Kaiku täällä on jo bossi. Pääbossi. Joo. Pikkuskele. Upsis. Pikkuskele jää. Pikkuskelet niiden isoksi. Ei ehty. Pikkuskele jää. Jännä hahmo. Tai siis se, et kun ei muista tätä pelataan, niin menee vaan silleen ihan tökökkökössä. Ja sun tuoli narisee niin paljon. Mä tiedän, mä pahoittelen, että mä tarvitsisin uuden tuolin tänne. Oh, punchbot. Hän löi kovaa minun skeletonia, mutta hän ei kiinnostunut. Nyt päästään tähän kivaan. Mihin peliin me nyt imeydymme? Joo. Donkey Kongi. Ai, tää on tehty elämät sienistä, lukee pisteet. Hei, voiko nyt kääntää? Niin numeroit. Voiko siirtää? Vaihtaa. Mä haluan isomman tuloksen. Yes! Joo, jee! Yeah, pistä niin isoks kuin saa. Parhaat pisteet, EU! Jei! Meni yli, se tuhoutui. Oo, no. Ei voi mitään. Wiiu! Mikä peli tää? Toiseen suuntaan! Aa, tää on Pac-Mani! Pipidi. Mutta mepä ei välitetä möröistä, vaan me tapetaan ne möröitä. Mm. Ouch.
Ui, täällä on Bunchbot myös. Help me, täällä on Bunchbotti. Mä menin kummitusmuotoon. Mikä? Pysyinkin tosi kauan kummitusmuodossa. Mikäs tää, mihin tää menee? Oo, bossille! Tää on... Ai, niin, mun tuli yksi juttu mieleen. No mikä? Meillä sanottiin niin meidän edellisiin videoihin, että me ei näytetty minkä kokoinen tää on muihin hahmoihin verrattuna. Ei muuten näytettäkään, mutta mä olen näyttänyt heti tässä. No näytetään, mä pysyn tässä nyt, niin vaihtele sinä siitä sitten hahmo. Jos toi mun luuranko menis pois. No niin, katsotaanpas. Otetaanpas pelin isoin hahmo, eli Candy Barbar. Jaa. Ei. Se... Mikäs oli pelin pieni hahmo? Piraatti. Tää on semmonen keskivertohahmo. Varsinkin kun se leiju. Kerran niinku leijuu. Onks se sit yhtä korkea kuin toi ihmee... Oho, toi jääkuningatar. Jääkuningatar on leijuu vielä korkeammalla. Wii. Oho, pelottavan näköinen taistelukenttä. Ei, älä lyö mua. Sä oot mainita skeletoneja. Toi räjähdys äsken. Sä näytti, et sit ois vetänyt höyheniin mun mielestä. No nyt ei ton kanoisä pamahti. Aa, inventori on täynnä. Talo. Chihuahua, talo. Talo. Kuin paljon sut puuttuu, et sä oot kymppi? Se on tuossa R-kohdan alapuolella, mutta... Ja mulla on T-kohdan niinku tos reunas, et se on niinku enemmän. Ai, mulla on niinku R, just tullu R:n puolelle. Sä oot pelannut jotenkin enemmän tätä. Ei, kun mä tiedän miksi sulla on se. Eikö sä saanut tänään vielä ne sun patron? Joo, arkut? Sain. Eli sulla on patroni nyt olemassa, eli sä saat puolet enemmän XP. Tai 50% XP. Ahaa, minä... aivan. Jos mun patron on tyyli alkanut päivän myöhemmin, kun mä kirjautuisin vasta sisään. Niin, kun mä kirjautuisin... Niin, se on totta. Mä arvelin, että sulla on niin. Että sulla on nyt vielä patroni, niin sä saat sen 50% extra XP. No mistä sen näkee, onks mun patron? En mä tiedä. Mun mielestä olisi hyvä, jos ne lisäis jonkun... Et se sanoo vaikka niinku, että sulla olisi... Joku merkki näytön reunasta, jossain menusta, jossain charakter-tabissa. Missä? Mitä? Tuo! Mitä? Tää! Mitä tapahtui? Saakeli mikä knockbackit, mä lensin ton jonnekin... Jonnekin tonne ja sitten... Se peli tajus jotain, että ehkä sä et nyt lennäkään noin paljon ja imi mua takaisin tämppäin ja... Mitä mä olin silleen, no missä kohdassa mä en oikeesto. Täällä on pyöriviä koppiksia, hakkaavia kummituksia ja pidettäviä skeletoneja. Level 10! Ja muutuin näköön, mulle tuli noi... Miten sä oot jokkaan level 10? Joo. Toi... Mulle tuli nää ihme jutskat selkään, mitkä sullakin on. Oh, tommoset roikkuvat tuu. Sitten tämmöstä kultas tätä tähän... ...puvun yläs. Oho. Senkin patron. Sä oot niin senkin patron. Sä oot enemmän XPBB. XPBB. Au. Minne me ollaan menossa? En mä tiedä tonne spookkimetsään. Koska olemmehan me spookki scary skeletoneja. Onks sulla Shadowway odottaa sun hahmo? En oo varma. Kyllä mulla jotain Shadowway on, mutta en tiedä onks tälle sopivia. Sit sun pitää pelata ja hankkia sen uudelleen. Mitä saatanaa? Ettei ookaan varastossa sopivia sillä vai? Niin. Kun tottuisi, et sesti pullolla on Shadowwayta, ottaa sieltä vaan yhdet. Niin, mut kun nyt me ollaan yhdistetty niit kun... Radian tase! Niin, radian tase, totta tosiaan. Ja mä haluun vaan niin hemmetisti Inirgreyä niin... En mä voin viettää päiviä ja viikkoja läpinäkyvyysmuodossa. Sä oot niin paljon energiarekeniä, että sä pystyt olemaan viikon. Viikon. Vaikka energiarekeniä tietysti ei pidennä sitä ihmeä. Ei niin. Tai ehkä se pidentää, ehkä se niinku taistelee vastaan sitä, kuinka nopeasti se menee. Niin, niinku. Alas. Totta. Täällä on nyt tossa. Mä en tiedä, mikä toi efekti on. Katsotaan, mitä se tekee. Lisää pieniä.
ekstra paljon pikkusia vai? Mun mielestä teillä on äsken lisää noita pieniä. Noita on niin paljon nykyään näitä tämmösiä efektejä. Niin. Ei sen oikein tee mitään. No hakataan se. Me vaan päätetään, että me hakataan se, niin sit me annetaan tulpaa ja kovaa. Niin. Mitä näissä sivuhuoneissa muuten on? Mä en oo koskaan kattunut. Au, ei niissä oo mitään. Tai on siellä jotain pikku. Niistä jatkuu tämmöset sivuhuoneet. Ai niin, tämmöset koristehuoneet. Joo. Eikö sä mukaan ikinä käynyt näissä? En ole koskaan käynyt näissä väärissä. Mä käyn aina noissa väärissä. Mä en oo koskaan käynyt kattoo noit. Siellä on sit ihme vankilat molempiin suuntiin. Ja sit se, mä oon mennyt aina suoraan eteenpäin. Hei, niin mä haluun tehdä jättiskeleen. Mä oon aluksi pikkusiskeleen tähän. Mä odottelen, että mä saan tehdä lisää niitä. Miksi mä en vieläkään saa? Annetaan pelkkiä isoja skeleja tuonne ja hakaa toi. Tehdään niin. Onko mulla 6? Ei mulla 5. Nyt mulla on 6. Sano milloin sulla on 6. Mulla on 5 nyt. Ei yhtään edes pikkuskeleja apuun, pelkästään 2 isoskeleja. Noniin. No, tulee nyt 6. Noin, nyt. Nyt isoks. Vittää ne, se kimppuu. Noniin. Isoskeleet, do it. Älä me mitään lyödä niitä, kai ne tajuu hakaa niitä. Niin. Näin taas aika hiton kovaa turpaa oikeesti. Tosi. Kauhean. Ei. Just silleen, älä kiusaa mua, mun isoveli tulee ja hakkaat. Miks mä käytin onkeen äsken? Mä mustakin tuli nyt punainen, hyvii. Säkin sain siis kympiksi. Mennäänkö katsomaan, onko meillä shadowa? Mennään katsomaan shadowaita, Nyt siis mennään tänne torniin, aha. Ei hypyt riitä sinne. Tarvitsen sadoveja, missä on hyppyjä. Mä en oo niin pitkä aikaa joutunut käyttämään näitä portaita. No niin, nyt katsotaanpa mitä sadoveita meillä on. Eiku aluksi pitää purkaa tietenkin tavarat. No joo, puretaan ensin tavarat. Mulla on se yksi shadow-sauva, mikä menee 8 levuun silleen. Mä oon ihan silleen tähän. Mullakin on se, eiku rainbow-sauva, mikä menee. Mikä mulla on päällä. Aha, sä et masteryy. Jep. Mites sä et mastery rankistas bonukseks? +3% damakee. Wow. No, meillä onkin hieno tää meidän officiellisesti sitten sadovit. Ylemmät on minun. Katsos melee, hattu ei mikään hyvä. Hattu löytyy. Lisäks attack speed muuten ton ime. Mitä minionet attack speedi? En tiedä. Oho. Oi ei, en tarvii silmiä näin päivityksen, mä unohdin sen. Voi jumalauta! No. Heti kun mä tuun pois Skyrealmista, niin seuraava on vaan silleen. Mä voin sepytää mut tänne! Voin sepytää mut tänne! Aina niin. Ja mä vielä äsken kysyin, että haluuks joku muukin vielä Skyhin? Ja kukaan ei vastannut. Ja nyt joku meni sieltä, ei minä haluun! Sit mä tuun pois Skysta, vaihdan takaisin tohon hahmoon, koska siis mun täytyy vaihtaa hahmoa, koska mä en pääse mun Tomb Raiderilla tonne. Ja sitten mä oon tulla silleen, nyt mä menen päivittää, sit silleen, voiks joku invittää Skyhi? Hetkone! Nyt lagaa! Auta! Mun hahmo jumittui! Mäkin jumituin. Mitä? Crashaskö? Joo. Mä tiedän mitä se krassas, kun mä räppäsin onkeen, niin se bugas. Mä oon jumistaessa tää mukamas onki kädessä, sauva kädessä, sit se krassas vissi kaikki muut, ketkä tässä maassa on. Hienoa. Mä olen jumis. Mä olen jumissa. Hei, Medieval Highlands tehtävä. Vilkkuja. Niin vilkkuu, kello vilkkuu! Äkki yks vielä. Tuolla päin. Tuolla on yks mulle ainakin.
Sulle nyt pitää saada